Morjesta. Mä oon Henri Kivijaho, 29-vuotias, syntynyt Lappeenrannassa, Saipan kasvatti. Ja viimeiset vuodet tuolla ulkomailla pyörinyt viimeiset 4 vuotta Slovakiassa ja Tsekeissä. Nyt on takaisin kotikaupungissa. Tosi hyvät. On hienoa olla takaisin kotona. Ja vanhemmatkin on tyytyväisiä, kun poika tuli takaisin kotiin pitkän ajan jälkeen. Eikä ole tullut ihan hirveästi aina käytyä Lappeenrannassa tuossa pari kertaa vuodessa, mitä on kerennyt aina. Hienoa olla nyt vakituisesti täällä. Appelgreni ja Vainikaisen Villen tien ja Tammelan Jonnen. Tässä ei taida ihan hirveästi olla muita tuttuja. Kyllä me heitään tutustua jätkien kanssa. No, aika paljon erilaisia kokemuksia, että ja varmasti henkisesti paljon valmiimpana elämään muutenkin, että kyllä se opettaa aika paljon, kun asuu tuolla erilaisissa maissa, että kyllä meillä Suomessa on asiat aika hyvin. No, kyllä varmasti jotain, että eiköhän me sitten Andin kanssa käydä läpi sitten, että mitä vaihdetaan ja mitä muutetaan, mutta pitkältihän se on vaan, että otetaan kiekkoja kiinni niin kuin normaalin tapaan.